Jaha, terve, monan tää uo. Sillä on, toi on 7:30. Tää lähtee ne hoopeille ajelemaan. Aika paukutusta tämän kanssa, mutta ei voi mitään. Sinnepä se nyt on. Toista helvetin tota hihno en löytänyt. Persereijässä jo sekki. Vettä tänä yöllä kannattaa vähän. Aina sataa vettä. Mitäs vastannut? Räybanit vähän. Tää pitää kovasti tuo. Räybanit panen. Ohtan. Viimeksi näissä on joku kyörä oli lasissa, ei nähnyt mihin. Toisessa etenkin on joku kyörä. Nyt sitä taitetaan. Pani rabbit. Sitten pannaan tuohon. Mane sinne. Mennäpäs auto käyn. Pani rabbitit. Sitten panna, mulla on tuo ajopäiväkirjaohjelma tässä. Firman ajoihin, Arman vijoihin. En mennä 2 viikkoa, kun se käynnistyy. Etkä oo summa. No nyt. Mersun pitää melkein tultua vaihtaa tuo. Öljy, 33. Että tuo. 760. Öljyt vaihtuu melkein tän. Vielä se näyttää. 762.03. Okay, nyt. Päiväkirjansa, rakas päiväkirja. Mennäpäs nuo tuonne loukka. Mänkee nyt sinne. Bunny rabbitit piehän sitten. Näkyykö näistä läpi? Jotta taitahan noista nää. Bunny rabbit. Vielä on tuossa jotta. Viirua. Lähtee ne hoopen. Rompet kipaattaan. Kipaattaa rompet. Joo, eihän siinä. Minä lähden ajelle. Vettä on pikkusen satana yö. Paska huora huuta. Ollaan riistan veillä. Tuusjärvellä sato älyttömästi vettä, en kahtona kuorma. No nyt sitä merkele, kun mies se on ulos. On se kyllä sinne säily. Valotti toimii. Valot hyppii niin saatanasti tuolla. Sekin, no se nyt on vähän löystä pyssyisesti. Tuo luostarin tie ihan paska on. Hyppii niin älyttömästi tuommoinen kärri. Kärri niin mitä meinaa on pysyhän tuossa. Hirveä, vähän ukkoskuuron tapainen ei ollut tuo. Tuolta tuli hirveästi sataa välillä, että hyvä pyyhkiä, että meikä näkisi. Se tälle päivälle oli, että ukkoskuuroja tullut ja semmosia iltapäivän kukkosia. Kello on 28, joo. 40 minuuttia vielä hoopeilla.
Jaha, nyt pestää sitä ollaan tässä pajalle johtavalla tiellä. Ollaan tiellä. Tiellä ollaan nyt. Helinä kuuluu tuolla takakontissa nuo helis. Melkoista paukutusta tämä ajo on ollut, mutta eihän se ei. No nyt ei näe ukkospilviä, pikkosuluvia, ei näe ukkospilviä. Eihän nyt ukko herra, ihme ukkospilviä, nyt ukkospilviä. Välillä satoo tuossa aika rankasti, mutta tätä hyvät näköalat. Vuoristomaisemia. Viimeksi tänne täällä tiellä päin ajoo tai tuossa pajan yläpuolella, itse elin pajan yläpuolella viime syksynä, kun käytiin ampujaamenin kanssa lentämässä tiellä. Pyöräytettiin tuosta pajamiehen pajan yli. Tämä on Kaivu. Täällä on vähän semmoista vuoristomaisemmoa, mitä on niinku. Meillä ei ikinä ole ollut vuoristomaisemmia. Vuoristoneuvos Tuura on. Takakontissa helisee ihan kuin kirkon kello tuo. Yhden osat. Mä en tiedä minkälainen myräkkä tänään. Toivottavasti ei hirveetä. Myrsky ja mylväys. Ollaan korkea, kuten se Kinahmivuori tuo taas on. Vähän se Kinahmivuorihan se on. Melkoista jyrryytöstä ollut täällä. Oliko se nyt tällä suoralla se taas on nyt olla kohta se. Tällä suoralla. Pitkä suora on tässä. Long Shepherd, on pitkä, on se korkee tuo kinahvi, mutta näkyy ihan tuossa jännästi tuossa lentokoneestakin, näkyy jännästi tuo semmonen korkee. Tuossa on ne kasvihuoneet ja tuolla seuraavassa on sitten OP. Hei, HP on siellä, HP. Se on. No tänä onko tuohon uusia noita tullut noita. 500 metrin päästä määränpää on vasemmalla. Ja se on tässä nyt. Tämä vielä, vaan se on tuolla. Tuolla se. Tuollahan se nyt. Tuolla on näkyy Volvo. Määränpääsi on vasemmalla. No niin on.
siellä on opeikki. Opeikki on siellä. Siellähän se mies on jo hommassa. Perkele. Rammutettamas miehäs. Uhu. Kyllä ne pääsin taas ehjänä tulla pois. Puhelimessa otetaan vähän. Fou. Täällä on. Meneekö sitä paukutusta? Hetkinen. Tuon pitäisi irrottaa nuo, niin tuosta poikki. Jaha, terve vuo. Siinä on niitä romuja. Ja takakontissa lissi. Hammaslääkäri. Niin. Ai. Se on. Ai. Pahalta nää potilas näyttää pahalta. Tämä pyörittää tätä, niin tähän. Niin se tulloo tuo... Miten se akseli on tiellä? Tuolla joka tulloo tuo. Joo. Ja tämä on sitten... Tätä pyörittää tuo ratas. Ahaa, se on niin. Niin. Ja tämä on se, joka on nyt alun perin vika. Eli tämä, tähän on päässyt pasko, sitä ne tiivisteet pettäneet. Tämä on kulunnan väljäksi, niin se tuo pitäisi sitten hölpöttämään. Mm. Toisen pian, minä eilen sitä koputtelin, se on niin tiukassa, minä en sitä... Mutta se muistaakseni oli, että se oli tiukka. Mutta tämä on just se pian, johon tavallaan niin kuin tuon rattaan tuossa piässä, niin se piäs tuo hyppimään sinä sitten. Tuo joskus on halennakki tuo, hitsattu. On kyllä kestänä. On kestänä. Se on niin kevyellä käytänä. Tuolla puuttuu tuota hampasta vähän muuta. En tiedä. Tämä on se kuitenkin hitsari ollut, kun eikö se tuon valuosa ole? Niin joo, on ollut hitsari. Mäkeläiseltä jää sitä kiemmin. Varmaankin. Multakin. No, kyllä kai sinä. Mä en osaa kun mitään. Ei, minä vaan uskalla yrittää sitä. Niin. Niin, aina pitää yrittää. Et sinä muitakaan tähän nyt saa. Mä en kyllä kysellytkään. No niin, no sitten. Perkele. Jaha. Mulla paukutusta tuo ajoa näin. Tuilhan tuo nyt siihen. Näiden kuormalla nostin tämä, mitenköhän mä saada se mukavammin siitä pois. Tämähän se painaa tuo. Tää on tuonne sisälle niistä. Nosturi. Nosta, niin. Joo. Kyllä lähtee. Tämä jää tuota ihan päähän. Jännä, että se teki nyt sitten sen. Mä oon varmaan pitempään ollut. Se petti sitten nyt tänä keväänä, että nyt se loppuu jo. Niin, aika kaakana on ollut, kun tota... Niin se... Ei oo, kun pinto on lähtenyt ja silti on supia. Se on tota...
Eikö ole sentin ainakin ollut tuo väljyys, eli enemmänkin tuon laakerin siinä. Lisäksi on vähän tuossakin tuo akseli, kun otetaan pois, niin se on särkinä. Tielläkin on vähän sen näissä on sitten pyöräytettä, niin se on tuota. Sitä en tiedä, että haittaa, kun se nyt sitten erikseen. Joo, siis etuparin tuosta. Joo, mitä sille, mitä kuu. Tuosta minä yritin öljyt valuutella, mutta saattaa ne vielä vähän se olla. Sullahan on se räjäytyskuva, minähän laitan sillä talavella sen. Joo, no minä voin laittaa se uudelleen. On tästä se räjäytyskuva. Joo. Koko tuosta systeemistä. Mutta tämähän on ehkä tieltä kuitenkin. On, ei se tällä, ei sillä tavalla ole. Tällä sitten, jos tuo aika se on, niin lähteekö tämä sitten irti? Niin, vois kuvitella. Tarviko sitä halkaista muuta? En tiedä. Tässä varmaan sitä räjäytyskuvasta se. Tämäkin on sitten, kun se tulee tuo siihen väliin, niin tämäkin hippusen on väliä. No ei niille voi tehdä mitään. Joo. Tämä on niin hitu juttu. Niin. Mutta tuo, en usko, että tuolla nyt olisi sillä tavalla merkitys. Tämä on tietysti paatos. En tiedä, että tätä aikaisemmin on saatettu ehkä se piitte, kun sinä silloin kuvasta katsoit. No se silloin näytti vähän siltä, että olisi hitsattu. Mutta pääsyylinen siinä on se, tähän tulee semmoiset isot tiivisteet tähän, kun tuu vettää tuota ketjua, niin tuota. Se on toinen tiiviste, ruvennut vähän uskomia paskoa tullut ja se on päässyt tuon laakeriin ja se on syönä sen sitten. Joo. No, kenellään tuohon ensin? Niin. Mä muistut teiltä nämäkin jättäisi. Mikähän noista nyt lähtisi ekaan? Se on viimeisiksi nostettu se vaihteisto siihen. Tarkkaan mitä voimme tuosta ottaa, kun olisi työntänyt tuonne. Onko sinä työnnä sitä vähän se? Saapko sitä tätä? No nyt! Laitapa, eikö se siihen? Joo. Tuossa ympärissä kyllä tuosta kestää. No. Vielä tippuu öljyvää tuosta. Perkele se roiluuttaa sitä. Sillä viipi pois. Tämä on hyppytty.
kökösko. Onko se sen takia, kun se on hiitsattu? Niin, jos jää. Joo. Eli eipä sillä ei sitten, ei tarvitse sitä laittaa. Se on varmaan tämä se patentti, kun... Otetaanpa sitä tuolla. Joo, on se perkele. On se aika väliä siihen. Ai tätä pistä, niin kuin ei sitä... Pystyt tuota kyllä täyttämään, perkele. Peltihalokko. Peltiä väli. Väljätöleikko. Niin. On aika paha. Ei ole vielä lähtenä pyörimään. Mutta kyllähän se pyöräyttää sen joskus. Niin, en tiedä, mutta se kun se on kuitenkin niin tuota kääpäinen, sille niin kuin muodoltaan kääpäinen. Niin. Se ottaa niin isolta alalta koko ajan, että... Kaikki hampaat ottaa niin, kuitenkin kiinni. Amatööri, niin kuin minäkin lähdin tuota hitsailemaan, niin sittenhän siellä tulee semmoisia kohtia, että se ottaa jostain yhdestä kohtaa. Joo, niin. Ja sitten naksahtaa. Niin, sittenhän joo ainakin. Niin, joo. Siinä mielessä ei tule ossut asemassa. Niin. Mutta tämä se on se pahin syyllinen sitten siinä. Pahin rikollinen. Tämä kohta, kun se siinä on. Niinhän se. Hetkinen. Vai tuo? Se itse asiassa tulloo tuo. Tämä pian tulloo tuohon. Ja sitten tämä on niinku tässä kohti. Joo. Perkele, ja tämä tulloo niinku ulospäin tuo. Tuo tuolla niin välissä. Näet, niin on. Se on vielä, hetkinen, onko se niin, no niin päin se oli, koska ne pultit on tuossa ulos. Siinä se on just se. Entäs tuo sitten koneeseen, kun se uppoo sitten? Se uppoo toisella puolella, on samanlaiset nuo pronssilaakerit, että se tullut niinku ulkopuolelle. Eikö se ole väli? Ei se ollut. Se on se tiivistepettänä tästä. Mä suoraan tuon, tai niinku tämän pyörän tuossa. Ne on iso semmonen rengas tiivistä. Se on aika paljon helvetisti väliä on tuo. On. Ei tuossa nyt senttiä ole. Kyllä se niinku tuossa pyörällä, niin se oli aika paljon sitten heitti. Vähän tässä paljon tarvii olla, kun se rupeaa tuota pykiin. Tämä on näinkin hyvä elämä kuitenkin. Joo, niin onneksi se ei ole särkynä ainakaan. Oikeastaan niin se hitsittävä on tässä. Niin se on. Ja sitten sä oot kyllä tuota pronssilaakeria sorvattu. Varmaan. Niin, hytemoottori pyydettää tästä. No eilen se koppasin sitä pois. En tiedä mikälaisessa vaiheessa tuommoisen voi... Se voi jossain välissä katkaista. Ja selkään tätä annettu, kun on tuota... Noin. Seipällä hutki. Niin. Jälkiä on tuossakin jälkiä. Pistetty moskalla vähän niin kuin tympäävät. Niin. Tiukka sovite on vähän. Mut siellä yhdet kuorethan sulla on vielä olemassa, minkä sisällä tämä on. Niin on sitten vielä. Ja sekö se oli hitsattu kanssa? Niin. No. Siinä on se kans, niin oli hitsattu ympäriinsä. Tuo tullut sitten siihen kylykkeen, sen potelon kylykkeen tämä, ja sitten ottaa tuohon isoon rattaaseenkin. Siinä on nyt kaksi vaihetta perään. Niin. No, tässä näkyy näitä tämmöisiä kuljauksia tossakin. Tuollakin on joku paljon. Tämä itse asiassa taitaa olla minunkin näitä turrauksia. Tämä nimittäin heillä kun tuo koirampia paskaa tässä yhdessä vaiheessa tämä. Minun piti vettä se kiinni tämmöisellä henkisellä. Sitä on katkena kaikki pultit, mitä leikkyi no pultin reijät timmännä siinä. Se oli pakko hitsata tuo kiinni sitten.
saattanut sekin sitten särkeä tätä, koska se on niin paljon pesyt, pääs heilumaan. Niin on varmaan tehty. Eri lailla. Jännästi tuossa on tuommoinen terävä harja, ja sitten teillä on kuitenkin ihan pyöreitä. Kun se vaikutti, kun se veti, jotta se pätkän niin kun veti normaalisti, sitten se tuossa niin heitti. Mutta varmaan se osallaan näistä, niin se veti, mutta sitten kun se joutui tälle kohti, niin se rupesi lipsumaan sitten. Joo. Tuossa se ottaa olla etinellä tuo ronssi, että mistä ei sitä eteenpä sotunut. Joo. Pitää nyt ottaa sitä mitat, kun lähden Kuopiossa käymään. Löytys. Onko teräkehintä? Onhan se noussut nyt edelleen noususuun? En tiedä. Niin nousu, onhan se ainakaan laski. Joo. Se on niin paska aihe, ettei kehtois ajatella. Joo, niin se vaikuttaa vitusti. Jos nyt bensahintakin tänä kesänä menee 3 euroa litraa, on se on aika hurjaa. Joo, sinnepä jää romppet. Romppet jää sinne, jää romppet tota HP:lle, niin sopi katella niitä perkele. Minä käyn nyt tuossa Kuavilla perkele. Kuavilla käyn nyt tuossa pyörähä. Tämä on ilmeisesti instrussa, pitäisi isän silmälasit olla. Se on esi, että se lähtee kyytiin, mutta se on hirmu pitkä matka teillä istuva sen. Tuskallisia sillä ne jalat, niin se ei tuota... Niin minä nyt käyn ne lasit, jos ne antaa minulle lasit. Poruus, katokka, joo.